Neilit vaan siihen ekana, niin siinä on ensimmäinen pari. Ja ei mitään niinku sen kummempaa tuota lolitelista vaan. Ja sitten tosiaan muistetaan se jalkaa ei maahan. Kolme tölkkiä, jotka kaatunut, niin ulos. Jos ei kierrä ulos. Ja ei mitään, ensimmäinen pari. Mitro ja Polu, ei jumaliste hei. Ensimmäinen varoitus. Ja sitten lähtee, kärre näitä käsillä. Hän nyt! No niin, nyt se tyhkän vääntö! Puppa! Ja Nitro, aivan helppo voitto kättä hänelle! No niin, ketä se on areenalla? Lyne ja Jooni ja Atte lähettä! Ja sit menee! Ja Multinenkö sen poikki, hänellekin aplodit. Ruuan renkä pitkä kyllä kuulemaan. Sitten ilmeisesti joku ihme oma teppi. Ruumikollahan se loppuu se homma. Sinne pitää päästä. Tässä on ilmeisesti muuten kova pari. Tässä on tämmösiä juttuja tässä pelissä.